niiden välissä. IKV ja taas on hitti teillä käsissä. Mä raotan mun maailmaa, sä taidatkin jo tuntea. Mut jos tiedät enemmän kuin nimen ainakin oot kuunnellut. Levyt on mun päiväkirja, tilinpäätös vuodesta jo nuoresta. Antanut niiden puhua mun puolesta. On avoin vihkolle, sille voinut vuodetta. Kun ei kai täällä muihin ole oikein voinut luottaakaan. Tieto lisää tuskaa, elämä opettaa. Se teki musta tällaisen, pakotti vetämään kovempaa. Stressaava pessimisti, skeptikko ja kyynikkö. Ei synny tässä painoa, mutta ehkä taitavin lyyrikko. Ne asettaa paineita, mä otan kaiken vastaan. Se on väistämätöntä, kun maine kasvaa, painet kasvaa. Mun pitää kehittyä, keskittyä ja ottaa haltuun. Koska täällä jokainen huti on naula oman kunnia. Mitä jää, kun mä lähden täältä? Mut ei syytä huoleen. Se päivä ei oo vielä tänään. Ei oo. Mieti mitä jää, kun mä lähden täältä. Kun mä kuolen. Se päivä ei oo vielä tänään. Mä oon katsellut täällä artistien tulevan ja menevän ja jengin heittävän räppiunelmansa menemään. Mut mä tiesin, että duuni tulee kantaa hedelmää. Sen ansiosta kulta-aikaa uudestaan taas seletä. Liian harvoin laatu täällä tulevasta kenenkään. Jengi pitäis vääntää jotain upeampaa ja reteenpäin. Nuorten pitäis astua esiin, laittaa vastus kehiin. Stand up, missä ikinä sit asut tekeen. Haluis olla yksin täällä, en haluis yksin jäädä. Seistä rokkareiden seas ainoan tyttö tyylikkäänä. Pitkä tuistat kaverattuu päännahkoja helpommin. Uusi MC venäillessä jään katsomaan kelloni. Ja mä tiedän, että en oo ainoa joko venaa. Ootko miettinyt mitä tapahtuu jos mä delaan?